Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Tällä kertaa arvostelussa Jason Momoan ja Dave Bautistan tähdittämä action party comedy The Wrecking Crew, joka tuli juuri Prime-videoon. Mä en tästä leffasta tiennyt ennestään muuta kuin, että siinä on Jason Momoa ja Dave Bautista päärooleissa ja jonkunlaista toimintaa luvassa, ja se riitti itselleni. Mutta millainen leffa olikaan kyseessä? Entä miten näyttelijät toimi ja jaksoiko tämä leffa viihdyttää? Oliko se vaan sitä perus action huttua? Niin näihin paneudutaan arvostelussa, mutta totta kai mainitaan, että hei, jos katsot YouTuben puolelta, pistä peukkuun, jos tykkäät tästä, pistä kanavatilaukseen, muistutukset kellosta päälle näitä aina, koska tulee uutta sisältöä, ja se totta kai auttaa myös kanavaa. Jos haluat lisää auttaa kanavaa, niin Leffahullu YouTube-kanavan jäseneksi voi liittyä. Jäsenet muun muassa näkee videoita ennakkoon, saavat nimensä johonkin päin videota ja voivat näyttää, että tuet kanavaa, ja tämä kaikki tietenkin auttaa myös kanavaa, eli iso kiitos kaikille kanavan jäsenille. Jos taas haluat ostaa kulttileffoja, niin kulttileffakaupasta voi käydä ostamassa itselleen kulttikamaa. Siellä kun käyttää koodia Leffahullu15 yhteen ja isolla kirjoitettuna, saat 15% alennusta ostoksista. Eli kannattaa käydä katsomassa, mitä kaikkea kulttikamaa sieltä löytyykään. Ja sitten taas kulttikamaa-osiossa käsitellään näitä elokuvia, mitä sieltä esimerkiksi voi käydä ostamassa, joten kannattaa katsoa kulttikamaa-osiotakin myös, mitä kaikkea sieltä voi löytääkään, ja sitten voi käydä ostamassa alennuksella itselleen niitä. Mutta nyt arvostelun pariin, eli The Wrecking Crew. Tässä leffassa on hauskaa veljeshuumoria, sillä leffa kertoo Jason Momoan ja Dave Bautistan näyttelemistä etääntyneistä velipuolista, jotka vuosien kinastelun jälkeen palaa vähän vastahakoisesti yhteen, kun heidän isänsä kuolee. Ja he alkavat sitten epäilemään, että kyseessä onkin murha, eikä onnettomuus. Ja kaiken taustalla häärii sitten niin syndikaattia kuin jakusaa ja muita rikollisia. Ja tässä leffassa on onneksi sitten kaikennäköistä hyvää toimintaa siinä sitten myöskin. On taka-ajot ja nyrkkitappelua ja ampumista ja aseella mellastamista ja ties mitä teräaseita ja muuta, koska on vastassa esimerkiksi jakusa. Tässä leffassa tulee myös jossain kohtaa mieleen vähän Marvelin Daredevil-sarja, tämmöistä käytävä taistelukohtausta. Leffassa on hyvää stunt-koreografiaa, toimintaa ja välillä tuo jopa mieleen, että oliko sitä hieman vähän sitä toimintaa tässä, kun tässä aletaan keskittymään veljesten riitoihin ja toilailuihin, mutta sitten leffa pistää taas isompaa vaihdetta silmään ja huomaa, että sitä toimintaa on kyllä melko paljon. Tämä leffa siis kertoo tosiaan tämmöisestä kahdesta toisistaan etääntyneestä veljeksestä tai velipuolesta, jos oikein tarkkoja ollaan, jota siis Momoa ja Bautista näyttelee. Momoan esittämä Johnny Hale toimii poliisina Oklahomassa ja elämä potkii häntä hieman päähän, naisystävän kanssa suhde ei mene välttämättä kauhean hyvin ja näin poispäin, kun taas sitten Bautistan näyttelemä James Hale on puolestaan US Navy SEAL-sotilas Havaijin Honolulussa, josta nämä miehet on kotoisin, ja Jamesilla on rakastava perhe, hän elää perusperhearkea. Ja sitten kun nämä veljesten yksityisetsivä isä, josta molemmat veljekset on vieraantuneet, tapetaankin, niin vedetään nämä molemmat pojat sitten tähän mysteerin pariin, ja he joutuu keskenään selvittämään, mitä isäukolle oikein on tapahtunut, ja samalla he joutuvat sitten kestämään toisiaan. Bautista ja Momoa toimii todella hyvin yhteen, sopii mainiosti tällaisen action party comedyn päärooleihin. Momoa on sellainen cool
badass mitä aina. Ja Bautista on myös kova luu, mutta hitto vielä hän on yhtäkkiä vanhentunut niin kuin todella paljon. Harmaata partaa, hän on tiputtanut sitä jättikokosta petomassaa, jota hänellä on aina ollut. Hän on laihtunut vaikka kuinka paljon. Joo, timmissä kunnossa silti, mutta se on niin kuin, että näyttää, että hänestä on tullut vanha äijä. Siltikin pirun pelottava, välttämättä haluaisi saada vastaan moista järkälettä. Leffan muissa rohleissa nähdään muun muassa Morena Baccarin, joka näyttelee Johnin tyttöystävää Valentinaa varsin hyvin roolissaan, varsinkin sitten kun hän loppupuolella tulee hieman lisää mukaan tähän leffaan, niin saadaan hänet myös actionin keskelle, niin toimii todella hyvin. Steven Root nähdään tämmöisenä etsivä Rennertinä, tämmöinen havailainen poliisi. Toimii hyvin tällaisessa tyypillisessä Root-roolissa, mitä hän on usein tehnyt. Jacob Batalon nähdään Pikana. Hän on tämmöinen vähän niin kuin koominen sidekick-tyylinen, mitä Batalon usein on näytellytkin, mutta hauska semmoinen lisähahmo, tuo hauskaa huumoria kohtauksiin. Ja hän on ollut tämän poikien isän yksityisetsivä firmassa tai tässä töissä ja hän tuntee heidän isänsä ja sitä kautta sitten alkaa myös auttamaan veljeksiä tässä hommassa. Temuera Morrison näyttelee kuvernööri Peter Mahouta. Hän on näiden Momoan ja Bautistan hahmojen jonkunlainen setä. Glace Pang on leffan pahis Marcus Robichaud, toimii tosi hyvin leffan pahiksena, ja Miauvi on tämmöinen Yakuza-pomo Nakamura, eli toinen leffan pahis, toimii myös tosi hyvin. Roimata Fox näyttelee Leila Heileä, eli Jamesin vaimoa, ja Frankie Adams on Haunani, eli näiden veljesten serkku, toimii myös hyvin pikkuroolissa. Tämän elokuvan on ohjannut Angel Manuel Soto, joka tunnetuin elokuva on muutaman vuoden takainen DC-elokuva Blue Beetle. Käsikirjoittajana toimii Jonathan Dropper. Kaiken kaikkiaan tässä on hyvä semmoista action party komediaa. Tämä ei tee ehkä mitään erikoista, mitään uutta. Korkeintaan sen, että tapahtumat sijoittuu Havain Honoluluun, mitä ihan hirveästi ehkä nähdä. Mutta kaiken kaikkiaan tämä toimii ihan hyvin. Tämä muistuttaa ehkä tosi paljon semmoista perus suoratoistopalvelun action-komediaa, kuten esimerkiksi pari vuoden takainen Roadhouse-leffa, joka tuli Prime Videoon, niin tässä on hyvin samanlaista tyyliä kuin siinä leffassa. Mutta tämä oli ihan hyvä lopulta ja viihdyttävä semmoinen niinku popcorn-viihdeleffa, jos ei hirveästi ajattele, vaan kun on semmoista niin action-ryminää ja hauskaa huumoria. Mä viihdyin tämän parissa ja nauraa joillekin hauskoille vitseille muutaman kerran, tai kun joku toimintakohtaus vedetään oikein kunnolla yli, niin että niin kuin on oikein niin kuin naurettavaa, on jopa ääneen naurettavaa, niin toimi varsin hyvin. Mä antaisin arvosanaksi täällä varmaan semmoinen 8/10, jos pikkusen yläkanttiin annetaan. Eli suosittelen ehdottomasti, kannattaa katsoa, löytyy Prime-videosta. Pistä kommentti, onko sä nähnyt tämän leffan, mitä mieltä sä oot, tai onko se semmoinen leffa, että onko sä edes kuullut tästä leffasta, mikä on sun mielestä Jason Momoan paras rooli, entä Dave Bautistan, tai parhaat leffat, jossa herrat on ollut. Laita kommentteihin. Ja muista ottaa Leffa Hullu somekanavat haltuun. Ja ei muuta kuin ensi kertaa. Moro!